Moro taas kaikille katsojille. Se on Jere ja pitkästä aikaa taas jotakin videota silleen, joka ei olisi tyyliä jotain musiikkia pelkästään. Tällä kertaa mä aion kertoa vähän asioita, mitä tässä on nyt tullut päätettyä ja mitä sitten jatkossa meikä tulee tekemään tänne YouTuben puolelle ja semmoista. Joo, kyllä hiustyyli on vaihtunut ja ihan hienosti, mutta mitä sitten on päätetty ja tämmöstä, niin mulla oli tossa yhdessä vaiheessa semmonen pieni breakdowni tai semmonen niinku, että alkoi niinku kaikki vituttaa ja silleen, että ei jaksais millään tehdä enää videoita enää koskaan ja silleen, että loppu niinku motivaatio muutamaksi päiväksi silleen niinku totaalisesti ja sen takia mä sitten pistin joitakin mun videoita piilotetuksi, eli mä en poistanut niitä ja nyt mä oon joitakin videoita taas laittanut takas kanavalle silleen kaikkien nähtäväksi, eli jos te haluatte katsoa jotain, niin ne on sitten siellä näkyvillä ja kaikki mä en ole vielä lehtinyt pistää julkiseksi, mutta ne tullaan ainakin näiden lähipäivien aikana laittamaan sitten julkiseksi tai mitä ikinä. Syy minkä takia tuli semmonen breikki juttu mulle tai silleen, että mä en jaksanut mitään, oli vaan semmonen, että sä alkoi vaan niinku ahistaa ja sitten masentaa ja kaikki niinku tuli yhdessä päivässä silleen niinku netin suhteen ja silleen niinku kun oli niinku ollut kaikki juttui, mitä mä olin joskus tehnyt tyhmänä ja sitten semmosia, mitä mä en pysty enää korjaamaan tälleen ja mun maine on niinku entistä enemmän mennyt aina pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja siihen on kuitenkin itse syynä myös. Ja sitten siinä on myös ollut jotkut, jotka on myös silleen niinku tehnyt siitä semmoisen jutun. Mut se on aina semmoinen juttu, jonka mä oon joskus unohtanut, jonka takia on sitten käynyt tälleen, että mä oon niinku päästänyt itseni sanomaan asioita tai tekemään asioita, joista sitten ne innostuu ja saa siitä tehtyä sitten juttua eteenpäin, että meikälle tuli sitten huono maine, mitä mä päätän, niin on se, että mä oon varmaan sitten, mä saan ensi vuonna 2021, jossain keväällä mä saan silloin sen uuden kämpän, jossa mä tuun sitten asumaan, sitten kun mä pääsen lastenkodista pois, jossa mä oon asunut nytten suunnilleen itse asiassa paljon mä asun, 11 vuotta mun elämästäni, niin 6-vuotiaana mä menin ekaa kertaa. Ja mä oon niinku 6 vuotta asunut himassa ja sitten siitä eteenpäin mä oon ollut lastenkodissa tai sitten muissa tommosissa laitoksissa, eli huostaanotettuna ja tommosta. Mutta sitten keväällä, kun meikä täyttää 18 ja lain mukaan mun pitää päästä 18-vuotiaana omaan kämppään tai johonkin vastaavaan, se ei ole niinku laillista pitää täysikäistä enää siellä, koska se on lastenkoti, niin siellä ollaan maksimissaan 18-vuotiaaksi asti. Niin sitten kun mä oon saanut oman kämpän, saanut kaikki hommat hoidettu, tärkeimmät ja silleen niinku saanut sen kämpän niinku toimimaan ja kaikki huonekalut ja kaikki mitä sinne kämppään ylipäätänsä saa ja saa laitettua, niin sitten kun on kaikki valmista silleen, että ei ole enää hirveästi semmoista mitä miettiä, niin meikä tulee tekemään sitten silloin vasta lisää musiikkia ja silloin tulee olemaan varmasti parempaa ja silloin mulla on varmasti enemmän aikaa myös sitten toteuttaa silleen niin kuin parempi laatuisia biisejä ja videoita ja silleen, että mulla on sitten myös enemmän aikaa päivitellä ja sitten niin. Ja ongelmana siihen, miksi mä en ole tehnyt niin hyviä biisejä, on ollut myös se, että on ollut tosi vähän aikaa ja sitten mä en ole saanut panostettua niin hyvin, koska totta kai mä en ole ikinä ollut yksin missään välttis, niin se on ollut vaikeampaa sitten, koska on pitänyt välillä olla hiljempaa ja sitten välillä on pitänyt niinku olla sille, että ei pysty panostamaan tarpeeksi tyyli ääneen tai muokkaukseen. Mutta sitten siinä pitää miettiä myös sitä, että kun on naapureita tietenkin ja ne pystyy tehdä valituksia jopa siihen asti, että voi saada sitten häädöt sieltä kämpästä, niin sitten pitää olla kuitenkin jotain itsehillintää ja silleen, että pitää olla myös tarkkana siinä asiassa, että mihin aikaa ylipäätänsä tekee musiikkia ja silleen, että onko just hyvä hetki siihen
ja tolle. Elikkä sit kun on oma kämppä ja mä oon yksin siinä kämpässä, niin mun on helpompi sitten toteuttaa musantekoa, parantaa musantekoa paremmin kuin ennen kautta nykyään olen tehnyt. Niin se on paljon parempi juttu silleen niin kuin mun kannalta, ja sitten te tuutte näkemään paljon parempaa sisältöä, joka on sitten huomattavasti kehittyneempää. Ja sitten mä pystyn niin kuin, jos mä en ole niin kuin tarpeeksi silleen niin kuin, jos ei riitä mulle se yksi päivä tai se biisi ei riitä tarpeeksi siihen, että mä julkaisisin sen, niin sitten mä saatan vaikka siirtää sen seuraavalle päivälle, jolloin mä lisään siihen kaiken maailman juttuja. Ja sitten myös noiden videoiden suhteen, niin pystyn sitten kuvaamaan enemmän vlogeja tai striimejä tai haasteita tai semmosia. Koska silloin mulla on enemmän vapaata aikaa ja mulla ei ole mitään rajoituksia. Ja sitten niinku mä pystyn olla silloin yksin, jos mä itse haluan. Paitsi silloin, jos tulee jotain sossui käymään. Mut silloin ne yleensä silleen niinku sovitaan, että milloin ne tulee ylipäätänsä käymään. Niin sitten sekin on myös helpompaa silloin, että just siinä päivänä ei välttis duunaa sitä projektia silleen niinku koko ajan, vaan sitten tekee siinä päivänä sitten jotkut pikkujutut silleen ennen sossujuttui ja sitten sen jälkeenkin, mutta sitten seuraavana päivänä on niinku helposti enemmän aikaa. Että joo, mut siitä mä en ole vielä varma, että miten nuo jutut tulee toteutuu, koska mä en ole kuitenkaan nähnyt koko kämppää, enkä mä tiedä missä päin se tulee olemaan ja milloin tulee se juttu, että periaatteessa on me, koska siinä on minä ja sitten Faija, Mutsi ja sitten sosiaalityöntekijät sitten tekemässä sitä juttua, että mihin mä aion muuttaa ja sitten minne päin ja mitä sitten siellä pitää tehdä ja kaikkea tommosta. Kyllä te kaikki tiedätte varmaan, jotkut, jotka olette laitoksesta päässyt. Tai sitten jos te ette ole välttämättä ollenkaan ollut, mutta teillä on kuitenkin se juttu, että olette elämän aikana miettinyt tai sitten saanut toteutettua jo ne asuntoasiat. Että kyllä mä uskon, että jotkut, jotka katsoo näitä mun videoita, on selvästi tai helposti vanhempia kuin minä ja on saanut oman kämpän tai on tyyliin kimppakämpässä tai jossain semmoisessa, missä ylipäätänsä voi olla sitten omassa rauhassa. Ja silleen, että ei ole sitten mitään tarkkailua silleen niinku, sillä mä tarkoitan sitä, että olisi niinku joku vanhempi ihminen tarkkailemassa jatkuvasti tai silloin tällöin. Ja sitten ei ole niinku semmoisia rajoituksia, jonka takia joutuisi niinku estämään omia touhuja silleen, mutta totta kai se on kuitenkin silleen, että jos on täysikäinen, niin silloin myös jotkut asiat on paljon tiukempia. Ja silleen niinku, että se ei ole samanlaista mitä 17-vuotiaana. 17-vuotiaana on vielä alaikäinen ja saa vielä helpommin asioita hoidettua silleen niinku, koska aikuiset on apuna ja silleen niinku saa sitä apua paljon helpommin ja nopeammin. Mutta sitten täysikäisenä se on silleen, että pitää itse hoitaa asioita ja sitten jos on oikeasti semmoinen kunnon tarve, niin sitten siihen tulee aikuiset auttamaan tai muut semmoset, vaikka frenditkin. Frenditkin voi auttaa. Mutta ei tässä muuta. Täällä alkaa tulla sen verran pimeetä ja mulla on kylmä. Mä oon silleen suurin piirtein puhunut nytten kaikki asiat selväksi, mitä tässä aikoo tapahtua. Että ensi vuonna ollaan sitten paremmin merkeissä videoiden ja musiikkien parissa, mutta musiikista mä voin sanoa sen, että mä en välttämättä tänä vuonna tee, mutta jos mä teen, niin sitten mä teen. Mutta älkää sitten luulko, että mä tuun tekemään niitä hirveästi aktiivisesti. Ja sitten videoita, tommosia perusvlogeja, niin niitä saattaa tulla. Ja mä oon miettinyt, että vois striimejä alkaa tässä myös tekemään taas pikkuhiljaa lisää. Mut joo, niitä tekemään lisää. Ja sekin on myös semmoista, että siinäkin voi mennä paljon aikaa ja ne kestää aika kauan. Tykkää, jos pidit tästä videosta, jos vaikka
sä tykkäsit siitä, että sä sait tietää, että mitä ylipäätänsä tapahtuu tämän kanavan kannalta ja silleen, että mitä meikä aikoo tehdä tämän kanavan eteen ja teidän eteen ja itseni eteen ja tykkäsit muutenkin videosta. Kommenttia saa lähettää, jos te ootte tai haluatte kertoa, että mitä teillä on niinku tulevaisuudessa suunnitelmia asunnon eteen ja sit silleen, että mitä te aiotte sitten tehdä, kun te olette saanut kämpän hommattua ja kaikki tarpeelliset. Ja jos te haluatte muutakin vaan laittaa jotain kommenttia tähän videoon, niin siitä vaan. Ja kysymyksiä saa laittaa myös. Mä tuun vastaamaan niihinkin myös, jos ne on tarpeellisia ja liittyy ainakin tähän aiheeseen. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos sä tykkäät mun sisällöstä, koska mä en pakota siihen. Ja se menee, siinä kestää vaan sekunnin, että sä oot tilannut sen. Tämä no, riippuu, mikä nettiyhteys sulla on, mutta kuitenkin se on täysin ilmasta, se ei maksa senttiäkään, eikä mitään muutakaan, niin se on ihan helppo homma. Tilaa vaan sen takia, koska jos sä oikeasti tykkäät näistä, niin tilaa. Ja jos sä haluat lisää näitä, niin tilaamisnapilla sä pystyt niinku seurata paljon helpommin näitä. Ja sitten kun sä painat kellonapin vielä sen jälkeen, niin sulle tulee kaikki ilmoitukset tai silloin tällöin ilmoitukset. Jolloin sitten sä tiedät, että milloin on tullut itse video ja tämmöstä ja milloin on tulossa tyyli silleen, että jos mä laitan jonkun ensiesityksen, niin kauan siinä on sitten aikaa silleen odottaa, että se tulee sitten se ensiesitys julkiseksi ja tuommoista. Teetäs muuta. Kiitos kaikille. Ensi vuonna tulee olemaan kova vuosi, ainakin toivon niin, mutta etäs muuta. Morjens!